Vielä tarvitsen. Mikä minä sulle annan? Aika hyvä. Niin, tutkineet tosissaan niitä orpoja pentuja. Siinä oli kanapulla. Kaikki menee. Hyvin maistuu. Niin, kyllähän se on se, että kun on ihmisten kanssa tottunut olemaan ja elämään, niin ei näitä voi sillä lailla luontoa enää päästä, että kyllä ne lähtee hakeutumaan sitten ihmisten lähelle. Ja... En anna. No. Vielä vähän. Tosi hyvä. Syötetäänkö toista niin herkut sulle sitten? Osaa kerjätä hyvin. Kyllä ne osaa kerjätä, tietenkin oppineet kerjäämään tässä vuosien aikana, kun näitä kierroksia on pietty. Se oli koiran nappula. Ei ole hirveän hyvää näköjään. Tuutteko kahtomaan, että epäillä, että se olisi karhun pentu ja ne on mennyt tosissaan sitten nämä Sulo ja Erkki kahtomaan sitä hommaa. Ja niiskuhan siellä oli ollut huonossa kunnossa, että sitä ei toki tiedä, että onko ollut emän pahoinpitä. Ja nätti on tosissaan nyt tuota niiskun. Näitä on aikanaan syntynyt kolmospennut ja yksi niistä pennuista on siinä meidän kahvilassa se täytetty pentu. Ja siihen on semmoinen tarina olemassa, että on ilmeisesti mennyt liian lähelle tuota toisen tarhan aita ja siihen on tullut toinen karhu, tai iso aikainen karhu tullut liian lähelle, niin niisku on mennyt ostanut sitä pentua vähän kovemmalla kouralla takaisin suojellakseen mukamassa. Ajan läpi, niin se on ollut sen pennun kohtalo sitten siinä. Ja se kolmas pentu on tuota, jossain eläintarhassa, sitä en muista, että onko se Virossa vai onko se täällä Suomessa. Nyt on appelsiin syöty. Ja ne on tosissaan tärkeä. Näillä on kaikilla vähän semmoinen omanlainen tyyli tosissaan. Yksi avo, kun ne pyörittelee käsissä tai se on käpälissään näin ja kyntelää halakasseevat ja vaikka mitenpäin, niin mutta ei ne tosissaan noita kuoria eivät syö. Banaania nämä ei taho eikä tuore kurkkua, muuten syövät melkein mitään vain. Ja molemmat odottaa, että saisiko lisää. Annetaan vielä. Puolikkaat omenat. Ei se menee. Ei. Taistella eikä tapella ja sitä ei tarvitse itse hommata. Oi. Se ruokitaan paikkoja, missä ne saa ruokaa sitten yllin kyllin. Mitä antas lisää? Tiedätkö mitä se on, kun käytin tuo ranuava eläintarhassa ja siellä yksi karhu nuoli kiveä? Mitä se sitten kivestä saa? No niin. Reetalla on semmoinen hovikumarruksen osaa tehdä. Eli sille tulee aina hätää tässä vaiheessa, että herkkukassi lähtee pois. Niin, ja joo, silloin joo. Ruvetaan niin kuin Kara tulee sitten kävelee tässä, kun mä lähden. Yleensä lähtevät sitten tuota. Nousimme vielä kerran ylös. Nousin vielä. Laakasen tässä tämä omena ja haen lisää tuossa kuusulle sitten. No, joo. Puolivälissä. Nousehan ihan kunnolla, kun osaa. No niin. En viitsi. Tiesi saavansa joku todikin avallaan. Niin, aivan. Mitä se on ennen? Onkohan se tessu taitaa olla tuolla toisen tarhan puolella, eli ne pääsee. Tuolla on tuommoinen pikkuinen luukku, niin ne pääsee sieltä kun luukku. Kyllähän appelissa.
Täällä on Juusokin aktivoitunut kaivuuhommiin ja on tehnyt on Alaskan malamutin ja sen koirasuden, mikä on näiden emä ollut, niin sen tulo on aikana ostanut Vihdistä joltain koirasusikasvattajalta. Eli näiden susiosuus on kooltaan keskivertoisesti myös suden kokoisia ja kaikki on tosissaan naaraita ja samasta pentueesta syntynyt. Ja tämä Valakea Koskinen tässä, niin tämä on tämän lauman johtaja. Lauman johtaja tosissaan ja se päänaatikka. Ja nämähän on sillä lailla, että ne kyllä tuijottaa ja tarkkailee tilannetta, mutta koskaan ne ei suoraan kato silmiin. Eli ne katsoo aina vähän silleen niin kuin alta kulumaan. Ja nakkaa jo. Nakkaa jo. Tasapallo. Mä oon tullut heiteltyä niin paljon nappuloita. Mihin se on pelannut sun verkkiä? Ja nythän on tosissaan niin, ensimmäinen kesäkuuta on tullut se lakiuudistus, eli uutta koirasusikantaa ei saa kasvattaa eikä jalostaa. Ja se on ja ne mitä on niin olemassa olevia niin aikuisia koirasusia, niin ne toki saa olla ihmisillä, jos ei niistä sitä liiemmin vaaraa tai haittaa ole aiheutunut kenellekään. Mutta ei, niitä ei saisi enää niin kasvattaa, tai jalostaa. Kahta iso ihan lenkittää niitä. No, mutta jos ne on kato kaikki kaikkoa aina vähän kauemmaksi jonkun metrin päähän, seuraavat kyllä tilannetta koko ajan. Miten minä näille ruokaa saisin, mä varmaan jonkun tykihomma. Että en kokisi oloni mitenkään mukavaksi tuossa laumassa. Uliseeko ne sillä? Ei niitä oikein harjaamaan pääse. Niin se olisi kyllä. Itse olen kanssa monta kertaa, mutta ei tuonne tosissaan. Ja se, että silloin kun sulohikku menee tuonne häkkiin ja silloin ne ruokasankot sitten, kun se käy viemässä sitä ruokaa, niin jännät se lähtivät tätä ulkokehää juoksemaan sitten. Silleen niin kuin suret saalistaa laumassa luonnossa, niin varmaan samalla tavalla sitten niin kuin täällä hitosissa, että ei ne nyt sulolle tee mitään eikä tekisi mitään, eli ne tietää sen, että ruokaa tulee. Ruokaa ei tietysti kerro. Näin se on, että ruokkiva kättä ei. Kauhan sellainen lempeä näkökulma. On silleen rauhallisia, toki ne on tottunut siihen, että tässä ihmiset käy ja katsoo.